esityksen. Joo, eli mä kerron Fordekista ja tämmöistä Viking Ocean Schoolasta ja koulusta, joka on tuolla Jummalan kunnon alueella, eli siinä Mariehaminan naapuri puolella on koulukiinteistö, jossa meidän Flexensin kanssa on pilotoitu ja oikeastaan pitkälti niin kuin kerron toki tästä tekniikasta, saavutuksesta ja muista, mutta myös kerron semmoisesta, miksi tämmöinen kaiken kaltainen pilotointi on myös tämmöisessä kaikenmoisessa vientiyritelmissä, niin on aivan ehdottoman tärkeää ja sitä kannattaa meidän kimpassa kaikkien tehdä. Jep, mutta erikseen myös hyvän koetulla tavalla niin pari sanaa Fordekista, mikä me ollaan. Eli me ollaan niin kuin tämmöinen smart heating, eli fiksu lämmittäminen on meidän liiketoiminta, ja sitten me ollaan keskitytty semmoisiin kiinteistöihin, joita lämmitetään vesipattereilla. Ja sitten meidän toki ollaan tämmöinen startup-teknologiafirma, eli IoT-tekoäly on se, mitä me käytetään siinä. Käytännössä vaihdetaan batteritermostaatit kiinteistöön, ja sitten termarit sitten yhteydessä palvelimeen, ja jos tekoälystä oppii lämmittää jokaista huonetta oikeaan aikaan ennakoiden, ja sillä se tuetaan yleensä sitä kiinteistön ilmastoinnin ja tai ilmanvaihdon ja lämmityksen yhteen toimintaa, josta on monia hyviä asioita. Tästä ensimmäinenkin on oikein semmoinen niin kuin tyyppiesimerkki, mitä me tehdään. Eli meillä Suomessa meidän asiakkaita on tällä hetkellä isoin ryhmä on kaupungit, joista esimerkiksi Vantaa kaupungilla meillä on jo toistuvaa asiakkuutta, eli on ostaneet niin kuin toistuvasti uudestaan, eli laajentaneet palvelua uusiin kiinteistöihin. Ja tässä on yksi ensimmäisen kohteesta, mikä me heidän kanssa tehtiin, eli tämä on yksi heidän päiväkodeistaan. Se on ihan ok, näyttää hyvältä tänne. Ja oli lähtökohtaisesti. Niin? Tänne ei meille, mulle ja Oosalle ei ainakaan näy mitään esitystä. Kiitos huomautuksesta. Eli jako onnistui. Joo, puhe oli hyvä, mutta ei mitään siitä. Kai laitetaan se vielä tuonne, Tämä on tämä normaali kiusa tuosta share screen, eli sitä pitää painaa napakammista tuosta noin ja tuosta. Luulisin jo tehneen. No nyt ehkä, joo, kiitos Tuukka paljon siitä. Eli nyt ei kenties näette tämmöisen Vantaan. Joo, nyt näkyy. Vantaa, joo, hyvä, selvä. Joo, eli tämmöinen siis päiväkotikiinteistö, joka heidän kanssa tehtiin silloin, ja se olisi ihan ok lähtökohtaisesti, ei kaikkien niin kuin missään tapauksessa millään tapaa huono niin energiatehokkuudeltaan eikä viihtyisyydeltäänkään, mutta haluaisin niin kuin vähän testata, että mitä sitä niin kuin tapahtuu. Ja tehtiin se pilotti ja se seurasi se, että tämän energiatehokkuus, eli käytettiin 18% vähemmän kaukolämpöä tuottamaan parempi lämpö tähän kiinteistöön. Ja siinä todettiin sillä tavalla, että se syy oli siitä, että sitä niin kuin lämmitystä ja viilennystä rytmitettiin samalla niin kuin tahdolla, eli ne tukivat ne järjestelmät toisiaan, ja sillä tavalla, että siellä iltaisin oli, kun talo oli tyhjä, oli vähän viileämpää, ja sama viikonloppuisin, ja sitten kun ihmiset tuli taas takaisin, niin sitten oli taas varmasti se oikea lämpötila paikallaan. Ja sitten autettiin heitä paljon tässä niin kuin kiinteistön pidossa siitä kiertyvän datan avulla, eli he pääsivät niin kuin semmoisesta niin kuin valitusten perässä juoksemisesta vähän niin kuin asioiden päälle, eli näki, että mitä se tapahtui, mitä pitää tehdä. Ja konkreettisesti asiat oli semmoisia simppeleitä kuin, että esimerkiksi jossakin kohtaa näytti joku huone, että voisiko sillä vuotaa, ja niinhän se vuosi, koska se repsotti ikkunan tiiviste sieltä. Eli tämmöisiä hyvin simppeleitä asioita, jotka yleensä johtaa semmoisen pitkäaikaisen kinasteluun, mutta tosiaan sitten pystytään paikantamaan ja menee oikein paikkaan, se osoittautui hyväksi. Nämä ihmiset täällä, eli opet, olivat tyytyväisiä, lapsia tykkää niin kuin aina, he eivät paljon tuosta ilman lämpötila heidän vaikuta, mutta opet havaitsevat sen ja sanoivat, että oli hyvä. Tämä oli niin kuin onnistunut suoritus ja tosiaan niin kuin tämä ja muutaman muun kiinteistön kautta, niin sitten ollaan päästy semmoiseen niin kuin jatkuvaan asiakassuhteeseen. Mutta sitten niin kuin mitä me muuten, missä me mennään, eli meillä Suomessa jonkun verran yli 50 kiinteistöä tällä hetkellä, niin se tyypillisesti tapahtuu sillä tavalla, että ihmiset ovat tyytyväisempiä sen tulomme jälkeen kuin ennen sitä, eli saadaan oikeasti parannettua sitä lämmityksen laatua. Sitä esimerkiksi VTT:n kanssa on mittautu eräs kiinteistö, mutta niin kuin ihan tämmöinen kyselypohjainen systeemi tuntuu antavan samoja tuloksia. 10-35% on tuo energiatehostuminen, se riippuu paljon kiinteistön lähtötilasta ja käytöstä, mihin niin kuin mennään tyypillisesti.
Ja sitten kiinteistöhuolto tykkää meistä juuri mainitusta syistä, eli he pitävät mieluummin tämmöisestä niin kuin suunnitelmasta työstä kuin semmoisesta päivittäin asynkronisesti tulevista niin kuin valituksista, joiden kanssa pitää sitten niin kuin koittaa selvitä jotenkin. Ja tosiaan niin näistä syistä johtuen meillä on niin kuin joitakin toistuvia asiakkaita ja myös tämmöistä niin kuin myötämyyntiä, josta esimerkiksi niin facility management firmat, eli LTK ja niin edespäin on kauppoja synnyttäneet ISS. No mitä sitten me tehdään siellä, eli mitä sitä aion, eli tosiaan niin kuin konkreettisesti vaaditaan batteritermostaatit, jotka juttelee meidän pilven kanssa, ja sitten pilvessä hyödynnetään sitä huoneesta opittua lämpövastetta, sääennustetta ja joitakin muita seikkoja, ja sitten ennakoiden ohjastaa jokaista huonetta niin kuin vähän persoonalliskohtaisesti, että mihin lämpötilaan sitä ajetaan. Ja tähän, mikä on erityisen tärkeää, niin tuonne käyttäjälle voidaan antaa semmoinen säätömahdollista. Voit sitä termarista simpelisti pyytää jonkun haluavan lämpötilan, mikä sinne huoneeseelle sopii, ja me toimitetaan se perille. Se voidaan myös yliajaa tietenkin, jos on niin kuin semmoinen kiinteistö, jossa ei ole haluttua, mutta se on tyypillisesti, että siinä on joku säätöalue. Ja sitten tosiaan kasataan sitä tietoa, prosessoidaan sitä ja pystytään tuottamaan tietoa sille kiinteistöomistajalle, joka osoittautuu, että se itse asiassa on tosi tärkeä asia. Me alun perin tehtiin vain sitä niin kuin oikeaa lämmittämistä, mutta se tapahtui vähän salaa. Ja nyt sitten niin kun on vielä tuotusta enemmän näkyväksi, niin sillä on selvästi havaittu, että se asiakkaat tykkää sitä erittäin paljon. Ja sitten päästään varsinaiseen aiheeseen, eli Flexensin kanssa. Eli taittiin mukaan ja halutaan olla luomassa semmoista niin kuin vastuullista energiaekosysteemiä. Se on niin kuin, tietenkin se on liiketaloudellisesti niin kuin meille kiinnostava, mutta ihan henkilökohtaisestikin niin se on tavoitteeni. Eli jos joku asia tässä vielä niin kuin virkatyöuralla, niin olisi kiva saavuttaa, niin tehdä kaikki niin sen eteen, että näitä lähtee syntymään tämmöisiä niin kuin toistuvia järjestelyitä, jolla päästään niin kuin vähän seuraavalle tasolle tässä energiakäytössä ja tuottamisessa. Sitten niin tietenkin sillä tavalla, että nämä demonstroinnit, niin ne on tosi tärkeitä, jokainen asiakas haluaa vähän kokeilla ja sitten mahdollisesti laajentaa. Tämä pitää paikkansa kotimaassa, mutta erityisesti myös muilla markkinoilla. Sitten tästä koulusta, mikä silloin tosiaan sovittiin, että tehdään tämmöinen pilotti, eli se on sitä Jumalan puolelta, tuommoinen sanotaan, ei mitenkään poikkeuksellinen vaihe, tämä on rakennettu normaali 70-luvulta ja niin edespäin, sitten aina niin kuin nurkka kerrallaan rakennettu lisää siihen. Ja 2019 lähdettiin sitä niin kuin, toteutettiin silloin semmoisena talkoo-hommana, käytiin asentelemassa sinne yhdessä paikallisten kavereiden kanssa ja sitten ruvettiin sitä lämmittelemään ja saatiin miltei koko talon järjestelmät laitettua. Se oli tiettyjä osioita, jotka niin kuin käytännön syistä ei pystytty tekemään siellä. Ja sitten tässä myös tekemisen aikana se tehtiin jotakin muita tuohon lämmitysjärjestelmään tulleita remontteja oikeastaan pitkälti sen takia, mitä havaittiin, että siellä oikein käytännössä niin kuin vesi kiertänyt putkistossa ja se on jonkun verran vaikutuksia tuloksiin. Mutta joka tapauksessa niin hyvin tämmöinen niin kuin lähestulkoon normikeisi. Ja tavoiteltiin niin mukavia olosuhteita, energiatehokkuutta ja sitten mietittiin, että tehtäisikö myöhemmin tämmöistä kysyntäjoustoa tuohon kaukolämpötoimintaan. Ja sitten joitakin tuloksia, mitä on tässä, eli tämä on nyt ollut semmoinen noin vuoden, tai sanotaan rapsakan vuoden siellä, ja tämmöinen niin kuin lämmityskauden mittainen kysely. Eli tässä kyseltiin noin 35-40 aikuista ihmistä, plus sitten lapsia toki siellä on paljon, mutta tosiaan tämä aikuisilta kyseltiin pääasiassa. Ja kysyttiin lämpötilatarkkuudesta, stabiliteetista, ja tuo sininen on niin kuin ennen ja oranssi on sitten jälkeen. Ja näyttää siltä, että tämmöinen siirtymä tänne stabiilin suuntaan on tapahtunut. Eli fakta on se, että niin tämmöistä niin kuin vanhaa kiinteistöä niin kuin välttämättä ei saa täydelliseksi, mutta sitä pystyy parantamaan. Ja tämä on niin hyvin semmoinen niin kuin normitilanne, että siellä taatusti ihmisillä on joitakin tuntemukset ja haluaisi vielä niin kuin täydellistä, parempaa itselleen sopivampaa, mutta se trendi siitä, että lähdetään niin kuin oikeaan suuntaan, niin se on niin tässäkin kiinteessä niin kuin toteutui. Markku, 2 minuuttia. Oikein hyvä, koska me ollaan kolmanneksi viimeisessä kalvossa. Sitten niin ilman laadusta, siitä kysyttiin kanssa ja todettiin, että se pysyi samana. Ilman laatu, niin kuin
varmaan moni tässä tietää, tarkoittaa sitä, että siellä on muitakin asioita, eli semmoinen niin kuin, tyypisesti niin kuin vetoisuus oikeastaan aika vahvasti, joka sillä dominoi, joka johtuu ilman vaihdosta, ei niinkään lämmityksestä. Ja sitten siihen liittyy jotakin muita kosteuksia ja niin edespäin, semmoisia tuntemuksia. Ja tavallaan siitä niin kuin pitikin oikeastaan tulla tulos, että tähän saatiin aika haluttu tulos, eli suurta muutosta ei tapahtunut. Sitten me autettiin sitä kiinteistön manageria, katsottiin niin kuin huonekohtaisesti, miten lämmitys toteutuu ja miten batterien termostaattiventtiilien karat toimivat, ja sieltä sitten pystyttiin pointtaamaan tiettyjä huoneita, jos oli tämmöinen tyyppitilanne, lämpötila oikein toteudu ja termari tekee kaikkensa, eli siellä on niin kuin lämpövuoto, niitä pystyttiin pointtaamaan sieltä. Sitten energiatehostumista ei tehty koko kiinteistöä, ja sitten on päivän selvää, että siellä on niin kuin vuotoja. Eli tässä kiinteistössä päädyttiin noin 5%, joka ei ole niin kuin mikään ennätyksellinen tai oikeastaan niin kuin huonommasta päästä, mutta kuitenkin niin saavutettiin monia muita hyviä tuloksia. Tässä ehkä niin kuin tämä viimeinen kalvo, jonka ehkä niin kuin naulatko siitä, että miksi tämmöinen pilotointi ja demonstrointi on niin kuin tärkeää. Ja tässä joku tämmöinen paikallisessa murteella tämmöinen kuin Lagome Bra, eli se vissiin tarkoittaa, että all right, tai niin kuin meni aika kohtuullisen hyvin. Kuitenkin tämä johti jo siihen, kun facility manageri oli tätä mieltä, niin se asisivat kiireen vilkkaasti seuraavaan rakennukseen, joka on tämä paikallinen virastotalo tuossa, niin että sinne halusi kanssa niin kuin systeemit käyttöön. Eli me pystyttiin parantamaan sitä niin kuin facility managerin työkuvaa, kokemusta, eli hän pääsi niin kuin kiinteistön päälle, ja samanaikaisesti parannettiin energiatehokkuutta ja niiden ihmisten mukavuutta se kiinteistössä. Ja tämä on hyvin normitilanne siinä, että niin kuin jatkossakin, kun jotain pilotoida, lähdetään toteuttamaan, tietenkin tekniikka on hirveän olennaista, mutta kenen niin kuin elämää parannetaan, pitää parantaa riittävän monen tahon ja sitten todistaa sille, joka pystyy vaikuttamaan siihen päätöksentekoon, että se niin kuin lähtisi toistumaan. Minusta tämä on semmoinen niin kuin ihan tämmöisessä mikroskoopisessa koossa tehty tämmöinen niin kuin simppeli totuus, joka on taas todettu, ja myös tämmöisiä jatkopiloteissa toivoisin, että me saadaan myös tämmöisiä niin kuin ulkomaankielisiä asiakkaita yhä enemmän, niin täytyy voitaisiin kimpassa sitten miettiä, että mitä me demotaan, miten ja miten huolettaa siitä, että se johtaa semmoiseen niin kuin jatkoliiketoimintaan. Siinäpä omalta osaltani, niin tuliko jotain napakoita kysymyksiä puheeni aikana? Kiitos Markku. Mä voisin yhden kysymyksen tässä kysyä, ennen kuin siirrytään eteenpäin, niin on se, että mikä on se tieto, millä toi Flowdeck niin käyttää sen ohjaamisen, onko se pelkästään niin kuin se lämpötila? Joo, kylläkin me käytetään niin kuin, huoneesta mitattua lämpötilaa ja lämpötilatavoitetta, jonka perusteella me opitaan se niin kuin lämpövaste. Sitten me hyödynnetään paikallissääennustetta ja sitten sen lisäksi voidaan käyttää kiinteistössä jo olevia tai sinne erikseen asennettavia antureita lämpötilan niin kuin ohjaamiseksi. Voidaan myös toteuttaa sitten niin kuin muiden suureiden avulla sitä niin kuin ottaa huomioon siinä niin kuin lämmityksessä. Tämä kuitenkin niin kuin todennäköisesti niin siellä on kiinteistä aika usein joku muukin vehje, niin kuin joku ilmanvaihtovehje, joka sitten seuraa niitä muita parametreja sieltä, kosteutta ja hiilidioksidia ja niin edespäin. Ja sitten tosiaan, niin, koska ollaan pilvifirma, niin ollaan myös käytetty, esimerkiksi Helsingissä on käytetty niin tämmöistä niin kuin kysyntäjoustosignaaleja, jolla on sitten tehty erilaisia ajastuksia sillä tavalla, että pystytään sitä niin kuin koko verkon kuormaa simuloiden tehden. Ne on toiseksi vielä vähän tieteellisiä juttuja, koska kaukolämpöyhtiöt ei yleensä niin kuin käytännössä itse niin kuin toteuta sitä ohjausta sillä konstein omaa tuotantoonsa.